sanotkaan sen puheen. Mä kyllä muotin tollanen vaan. Ja sitten mä en tiedä. Niin joo. No ei niin. Uskallatko kuitenkin nyt sit soittaa sille? Se on kyllä lomalla se Ville. Mä uskallan, että mä vaan tehdään niin, että mä vaan tuun yhteen. Ei, mä mielen. Siis kato, mä ollaan talin kentällä, nyt alkaa yhden. Nyt alkaa, siis ihan 12 mä en kerkeä. Tai sille, että tää kestää tunnin. Niin joo, joo joo, joo joo joo. Kato, mulla on puhelin koko ajan silleen niin, että mä kuulen. Niin, niin. Ja mä oon kato tähän nyt silleen, että Esa voi lähteä heittämään, mutta että kerkeä yhteen. Niin, tää kestää tunnin tää peli. Joo. Niin seuraava peli alkaa 3, mutta en mä sitä muutenkaan. Mä voin hyvin tulla siihen. Niin, koska ajattelin ihan oikeasti voi olla silleen, että siellä on... Rauha, irro! Ruut! Ruut! Mitä? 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 Mitä?
Dolor, dolor. Ei, vai, tu vai. Devora, filha.
sinne siitä ja tänne. Sinne ruohalle. Oikein.
Gracias.
Tampereen
Yeah.
Thank you.
Yes! Daniel! You're in the field, Carl!
Tempi vaan klubi! Mitä
Thank you.
Hyvä leikirus! Voiko pelaa aikaa? Surkee tuomari! Mitä se noin paisen saa?
Messi.